ja pyydetään punaiseen kulmaan Mohamed Arif Hamadei, Ringside Club Helsinki. Sininen kulmaus, Rami Bari, Kirkkonummen nyrkkeilykerho. Ja kyseessä siis B-juniori 48 kiloa. Ensimmäinen punaisessa kulmassa otteleva Arif Hamadei Mohamed edustaa siis Ringside Clubia ja hänen valmentajansa Rami Kasim. Harrastuksena näyttää olla vain nyrkkeily. Se on hyvä, että keskittyy johon. Apa ni? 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 Apa ni?
Ja, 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 ja
Hyvä yleisö, tämän ottelun voittaja tuomarien haja-äänipäätöksellä on sinisen kulman Rami Väri, kertomainen Myrkkelykärmä. Tänäkin ottelu oli samalla finaali, joten älkääpä karatko, hyvät herrat, muuten kuin sinne palkinto alle ja pohti, koska se teidät nimitetään mestariksi ja hopeamitalistiksi Suomen mestaruuskisat. Arvoisa yleisö, B-junioreiden miesten 48 kiloisten hopeamitalisti Suomen mestaruus 2 on Mohamed Arif Hamadei, Ringside Club Helsinki. Onneksi olkoon. Ja ykkösjattaralle nousee Rami Väri, Kirkkonummen nyrkkeilykerho. Onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Ja mitalit kaulaan. Onnittelut ja kamerat esiin. Kiitoksia hyvästä ottelusta ja onnittelut voittajille. Matka jatkuu seuraavaksi. B-juniorit 50 kiloa. Mutta sitä ennen pyydetään paikalle tuomarit.